Mä voin uskoa, että mun 4 vuotta kestänyt päihderiippuvuus vaikuttaa vieläkin mun elämään. Käy kattoo mun aiempi video, jos mä kerron hiukan enemmän tästä aiheesta, mutta nyt mä kerron, mitä yllättäviä asioita päihderiippuvuus on tuonut mun elämään myöhemmässä vaiheessa. 1. Musta tuntuu, että mä oon joutunut hirveästi todistamaan sitä, että mä oon turvallinen ja luotettava ihminen. Esimerkiksi silloin, kun mä tulin ensimmäistä kertaa raskaaksi ja mä olin ollut jo muutaman vuoden kuivilla, mä jouduin silti käymään antamassa virtsanäytteitä ja keskustelemassa mun päihderiippuvuudesta terveydenhuollon kanssa. Ja toiseksi poliisi pysäytti mua yhdessä vaiheessa mun työmatkoilla ja puhallutti ja kyseli mun päihderiippuvuudesta. Ja tätä tapahtui siis monta kertaa peräkkäin lyhyen ajan sisällä. Ja 3. Mun piti päästä tämmöiseen sijoitustapahtumaan Amerikkaan, ja kun mä lähdin hakemaan sitä viisumia, niin hylkyhän sieltä tuli, koska mulla on päihdemerkintää mun rikosrekisterissä, ja mä selvittelin sitä silloin asianajajan kanssa, niin tosiaan mä en saa viisumia Amerikkaan. No onneksi meiltä lähti sit yksi työntekijä sinne, ja homma hoitui sit sillä kotiin. Ja vikaksi musta tuntuu, että kaiken maailman keskusteluissa nostetaan koko ajan esille sitä, että mä oon ollut joskus päihderiippuvainen, että mä en vois osata tai kyetä yhtään mihinkään. Ja mun mielestä on vaan aivan väärin leimata ihmisiä sen perusteella, että mitä sä oot tehnyt joskus 10 vuotta sitten, koska oikeasti vaan silloin merkitystä, mitä sä teet nyt ja mihin sä oot menossa. Et älä sä missään nimessä häpeä ittees tai anna sun menneisyyden vaikuttaa, vaan keskity oikeasti siihen, että tonne mä oon menossa ja tällainen mä oon nyt. Ja mun mielestä sun ja meidän kaikkien muiden pitäisi kannustaa ihmisiä tällä matkalla.